Tällä videolla aion kirjautua erilaisille huijaussivuille. Eli on ottanut kaikenlaisia oikeita livenä olevia huijaussivuja, lähtenyt antamaan niille tietoja. En tietenkään oikeita tietoja, se olisi typerää. Mutta katsotaan muutama esimerkki erilaisista aktiivisista huijaussivuista. Osa näistä on aidon näköisiä, osa ei niin aidon näköisiä. Tässä onkin hauska variantti. Tässä ei pelkästään ole kirjautumassa Facebookiin, vaan kirjautumassa nähdäkseni tuon naisen kuvat. Yritetäänpä syöttää tänne jotakin hauskaa tunnusta ja salasanaa. Tämän jälkeen saan ilmoituksen, että hei, minun pitää osoittaa, että olen ihminen enkä joku potti. Tämän jälkeen minulta kysytään, että haluanko antaa tänne tietoni vai tekstiviestillä hoitaa asian. Katsotaan, mitä tapahtuu, jos valitsen Anna tietosi. Tämä avaa minulle Sign Up Now-lomakkeen, jonne pitäisi laittaa näköjään maksutiedot. Tässä huijauksessa mennään asiaan nopeasti. Annetaan tänne jonkin näköinen osoite. Osoite täytyy videossa sensuroida, koska monet platformit pitävät tätä yksityisenä tietona. Tämän jälkeen minulta kysytään lisätietoja. Valitettavasti tässä on tarkistaja, joten tänne pitäisi syöttää oikean tyyppinen numero, jotta se toimisi. Kokeillaanpa toista optiota. Päätän täältä tekstiviestin valita. Tätä avautuu hyvin mielenkiintoinen Human Verify-optio. Kun napsautan tästä Verifyta, tämä haluaisi päästä käsiksi Sack tuommoisen tekstiviesti laitteellani. Varsin villi. Mutta jos canceloin se, minulle tulee selkeä kysely. 3G kuulostaa hyvältä. Senkin napsauttaminen tosin näyttäisi avaavan meille pelkästään saman jutun, eli yrittää päästä tekstiviestiä lähettämään. Kaikkien linkkien napsauttaminen tekee näin, mutta kysely tuntuu silti menevän eteenpäin, vaikken näitä olisi tekemässäkään. Eli sillä ei nyt ole mitään väliä, mitä näihin kysymyksiin vastaa tai päästäänkö sitä tuohon. Joka tapauksessa tässä näyttäisi olevan erittäin pitkä pelleily, joka vain jatkuu ja jatkuu kun osoitetta katsoo, tämä näyttää että stepit lisääntyvät, mutta se ei mene tuosta eteenpäin. Sellainen huijausivu. Tässä on toinen huijausivu, jonka osoite on ihanan simppeli loginfacebook.com.tr. Tämä tosin sivu, kun syötät sinne jotakin ja valitset login, ilmoittaa vain credentials saved successfully. Ehkä tämä on säikäyttämissivu. Tässä on heittäen suosikkini näistä kaikista sivuista, ainakin se on aidon näköisin Facebookin kirjautumissivuista. Katsotaan, mitä tapahtuu, kun annamme sinne tietoja, millä yritämme kirjautua sisään. Ei yhtikäs mitään. Myöskään uuden tilin luominen ei käy kyllä toimi. Harvittavasti tämä ei ollutkaan sitten sen hauskempi, vaikka grafiikka olikin hieno. Tässä sitten seuraava sivu. Tämä valitettavasti on kielellä, mitä en puhu, joten kierrän Google Translatein kautta, anna website-osoitteen sinne ja saamme tämän englannin kielellä. Ja nyt tiedämme, että tämä yrittääkin kertoa, että meidän tilimme menee kohta voimasta. Syötetään tänne heille sähköpostiosoitteemme ja salasanamme ja kirjaudutaan sisään. Tämän jälkeen saamme tiedon, että kirjautuminen oli onnistunut. Luonnollisesti lähetin juuri huijareille jonkinnäköisen osoitteen. Tämä oli vähän mielikuvitukseton. Tosin viihdyttävää tässä oli se, että joudun kääntämään tämän Google Translatein kautta ennen kuin pääsin tätä testaamaan. Tässä on yksi kappale, joka yrittää olla Netflix. Tosin täällä sivun kuvat eivät lataudu oikein, joten Netflixiltä tämä ei ihan hirvittävästi onnistu näyttämään. Kokeillaanpa antaa tänne jonkinnäköinen postiosoite ja kirjautua sitten sisään. Kokeilemme Sign Inia. Tosin napeista mikään ei näyttäisi ikävä kyllä toimivan. Antikliimaksi koko sivu. No niin, nyt amatööritunti on ohi ja meillä on viimein hienon näköinen Netflix-klooni. Katsotaanpa pääsisimmekö aloittamaan Netflix-jäsenyyden ja katsomaan kauskoja videoita. Annetaan tänne hyvä osoite ja komennetaan Get Started. Ja ei, nappi ei toimi, eikä signin nappikaan. Toinen pettymys. Kokeillaan paria lisää. Tässä on aivan mahtavasti tehty Netflix-klooni, joka suoraan näyttää minulle kaikki ohjelmat. Mutta valitettavasti täällä ei voi tehdä mitään. Mikään napeista ei toimi, joten tämä on varsin iso antikliimaksi. Omaa käyttäjätilinsäkään ei pääse. Kokeillaan sitten seuraavaa. Täällä pääsin palveluun, mikä oikein antaa valita, millä kielellä sitä käyttää. Pysytään nyt englannissa. Command-sign in. Ja pääsemme totta tosiaan kirjautumissivulle. Kirjautumissivu luonnollisesti kerää kaiken, mitä tänne laitat. Ja sitten lähettää sen eteenpäin huijareille. Joten kirjoitetaan tänne jotain ja katsotaan, miten se näyttää sen meille. Ilmoitus vaan, että ei löytynyt tällaista. Tietysti tämä sivu varmasti yrittää sitä, että kun tänne syötetään tarpeeksi monta yritystä, tämä saisi sitten lähetettyä huijareille mahdollisimman monta käyttäjätunnusta. Ei mitään viihdyttävää täällä, mutta perushuijaus on nätisti toteutettu. Seuraavana mieleni tekisi pelata. Kokeillaan kirjautua tähän fake Steamiin ja katsotaan, miten se toimii. Annetaan tänne hieno Steamin username ja sitten salasana. Ja tämän jälkeen saamme vain not allowed virheilmoituksen. Olettaisin tämän lähettäneen tuossa vaiheessa nuo tunnukset eteenpäin. Jos sivua itse asiassa katsotaan, täällä on ihan niin asiallisen näköisiä linkkejä, jotka osa toimii. Muun muassa Install Steam-linkki veisi minut oikeasti Steamin asennussivulle. Eli tämä lähtisi itse asiassa pois tuolta huijaussivulta ja menisi oikealla asennussivulle. Jos katsomme näitä muita, myös esimerkiksi login-nappi täällä ylänurkassa näyttäisi vievän oikean Steamin login sivulle, mikä on vähän vaarallista huijaussivulla olla, koska tätä kauttahan joku saattaisi lipsahtaa tuonne oikealle kirjoitumissivulle eikä antaa tietoja näille huijareille. Tässäpä onkin hieno Steam-klooni. Se itse ohjaa minut jonkun profiilisivulle komennamme täältä ylhäältä login ja pääsen oikeasti kirjautumaan täältä sisään, tai siis en oikeasti, vaan pääsen feikkisivulle, jonka kautta voin taas antaa huijareille käyttäjätunnuksen, niin katsotaan mitä he pitävät näistä. Saan tässäkin ilmoituksen, että ei onnistunut, kokeillaan vielä uudestaan, ja tämä näyttäisi ettei se kelpouta näitä tunnuksia niin ollenkaan. Ehkäpä sillä onkin nyt tarkistus, mikä syöttää nämä tuonne oikeaan Steamin ja katsoa, saadaanko sieltä takaisin oikeaa tunnusta. Tässä sivussa osa alueista näyttäisi olevan tehty huijaussivun mu muotoon. Esimerkiksi täällä Community tab vie suoraan huijaussivun eli Steam Proxin sivuille, mutta sitten osa taas veisi oikeaan Steamiin. Tässä on tylsän näköinen klooni Steamista, pelkkä Signin nappi. Painetaan sitä. Ja odotellaan näköjään pieni jäisys, Minulle luvattiin Steamissa lahjoja. Minulla ei ole kärsivällisyyttä tällaiseen touhuun. Seuraavana on aika unohtaa pelleilyt ja lähteä tekemään töitä. Tässä olen saanut linkin mukamas pdf tiedostoon joka minun pitäisi lukea, ja minun pitäisi vahvistaa identiteettini kirjautumalla Adobe-tunnuksilla. Annetaan tänne fake Adobe-tunnukset ja katsotaan, mitä tämä sanoo. Ei oikein mitään. Annetaan nuo enemmän sähköpostiosoitetta muistuttavaan muotoon. Tämän jälkeen sain ilmoituksen, että ei onnistunut. Mutta kun syötän tuonne muutaman salasanan, sen jälkeen meidät ohjattiin Adoben etusivulle. Klassinen huijaus, missä meiltä yritettiin saada syöttämään muutaman kerran salasanan, että huijarit saisivat meiltä tietoa. Nyt 5-5 täydellinen huijaussivu. Loppuun huijaus vielä ohjasi meidät tänne oikealle Adoben sivuille, jolloin huijauksesta ei ehkä edes tajua, että meitä huijottiin. Ja nyt kun töiden makuun päästiin, yritetäänpä kirjautua työpaikan Outlook 365 domainiin Laitetaan tänne hyvä domaini, hyvä sähköpostiosoite, hyvä salasana ja sama salasana totta kai uudestaan. Näköjään tässä ei olla edes suolattu näitä niin, että salasanat eivät näkyisi. Annetaan sinne vähän sähköpostia enemmän muistuttava osoite. Ja näin, nämä lähetettiin huijareille. Nauttikaa näistä tunnuksista. Olisitte nyt ohjannut meidät eteenpäin. 3-5, en tykännyt. Sitten on uusi Microsoft 365-kirjautumissivu. Tässä meiltä pyydetään suoraan salasana, ennen kuin olen edes syöttänyt käyttäjänimeä. Aikamoista amatööritouhuamista, kaihan olisi myös käyttäjänimeni. Kokeilas peruutamme tuosta taaksepäin. Enkö pääse antamaan teille käyttäjänimeni? Niin salasana unohtuminenkaan ei näyttäisi tekevän mitään järkevää. Pelkkiä salasanoja ilman käyttäjänimiä ei kyllä paljon mihin mihinkään käyttää, mutta kaipa tässäkin huijauksessa jokin juju on takana. Lopuksi haluan päästä käsiksi OneDriveen, ja tässä on ammattimaisin kloonisivu mitä olen ikinä nähnyt. OneDrive ja täällä on oikein Neovinin vesileima, joka paljastaa, että tämä on vain Neovinista napattu si hieno taustakuva. Mutta mikä siinä ehkä OneDriven nykyään Neovinin omistuksessa iso foorumihan se on? Lähden sitten kirjautumaan tänne sisään, laitamme tänne sähköpostiosoitteita, salasanat ja komennamme ViewDoc. Näköjään fake sähköpostissa, pitää sen täällä olla vähän sen oikeaa formaattia. Korjataan sitä vähän ja ViewDoc sitten sisään. Tämän jälkeen saamme ilmoituksen, että ei onnistunut. Tämäkin on tietysti varmaan sitä varten, että yrittäisin uudestaan. Ja tokihan me yritämme, mutta... Tämä tuntuisi koko ajan tuottavan ilmoituksen siitä, että kirjautuminen ei onnistunut. Ehkäpä nämä lähetettiin huijareille ja he pääsevät testailemaan, pääsisikö OneDrivein noilla tunnuksilla. Huijaussivujen kanssa toimittaessa kannattaa muistaa, että monet niistä saattavat yrittää tehdä kaiken ikäviä juttuja taustalla, eli jos lähdet itse testaamaan erilaisia huijaussivuja, saattaa olla, että pelkän sivun avaaminen saattaa jo siirtää tietokoneellesi jotain epämääräistä. Näitä ei siis kannata kokeilla muuta kuin virtuaalikoneessa tai sitten lujitettua selainta käyttäen. Monet huijaussivut ovat oikeasti aika laiskoja, jotka sisällä hirvittävän monimutkaista tekniikkaa. Ainoa pointti niissä on esimerkiksi keräillä käyttäjätunnuksia ja salasanoja, mitkä ne toimittavat isännilleen, kun niihin jotain kirjoittaa. Mutta joissain huijaussivuissa voi olla oikeita haittaohjelmia, mitä yritetään levittää käyttäjälle, joten niiden kanssa kannattaa olla varovaisia. Toivottavasti videosta oli hyötyä tai ainakin hupia, ja näit vähän minkä näköisiä erilaisia huijaussivuja maailmalla on. Tämä ei tietenkään ole mikään täysin kattava katsaus. Kaiken näköisiä huijaussivuja on niin paljon, että ihan jokaisesta ei saada esimerkkiä mahtumaan videoon, vaikka kuinka edittäisi. Toivottavasti tästä kuitenkin oli hyötyä. Mikäli oli muista käydä tilaamassa kanavani, täältä opit joka päivä jotain uutta, tietoturvasta, tietotekniikasta, digitaalista taidoista ja tekoälystä. Kannattaa myös tykätä tästä videosta, joka tykkää ottaa kanavaani kasvamaan, ja niistä myös henkilökohtaisesti hyvin kiitollinen. Teit mitä teit, kiitoksia tämän videon katselusta. Me voimme kiittää ja kuittaa.